lisää vaikka. Ja tässä voi tulla sitten uusia ihmisiäkin vielä linjoille. Mutta hei, hirveän kiva, että te olette tulleet ja tässä alussa on vähän parempikin, että meitä ei nyt ihan hirveätä 30 hengen laumaa täällä ole. Niin on vähemmän noita häiriöitä sitten, kun on tämmöinen ydinryhmä. Mutta mä eläinten luokittelusta nyt tässä sitten aloittelen. Mulla on tapana aina tuolla luokkatilanteessa näyttää muutamia dramaattisia kuvia eläimistä, joiden yksilön kehityksessä on mennyt vähän asioita pieleen, ja ajattelin, että se on hyvä aasinsilta meillä nyt tässäkin. Näettekö te tällaisen pienen valikoiman luurankoja? Joo, kyllä. Hieno juttu. Ja tässä on kolme tuollaista laboratoriorotan luurankoa. Vasemmalla on suurin piirtein normaali luuranko. Mulla on täällä tämä vihreä supernuoli taas käytössä. Siihen kuuluu pääkallo, sitten on rintanikamat ja lannenikamat ja häntänikamat. Nyt tässä keskimmäisellä hiiripoloisella yksilön kehityksessä on mennyt muun muassa pieleen se, että täältä on kokonaan unohtunut lanne- ja häntänikamat täältä peräpäästä. Eli tämä lantio ei kiinnity mihinkään ja sieltä puuttuu ihan selvästi pieni pätkä täältä vartalosta. Tällä kaikkein oikeinpuoleisimmalla hirulaisella on sitten käynyt sillä tavalla, että koko peräpää puuttuu. Se on tosi, tosi dramaattisesti kehityshäiriöinen. Mutta olennaista on näissä kaikissa se, että niillä toi etupää on suurin piirtein normaali. Ihan varmaksi en pysty sanoa näistä kahdesta, että onko nämä nyt jotenkin kiemurella. Voi olla, että siellä on jotain etupäässäkin kyllä pielessä, mutta on ikään kuin tietty osa ruumiista, joka on jäänyt kehittymättä. Tässä meillä on tällainen kuva kokoelma kärpäsestä. Tämä on se perinnöllisyystieteilijöiden suosikki, eli banaanikärpänen, englanniksi se on muuten hedelmäkärpänen, fruit fly. Ja nämä on suurin piirtein 4 mm mittaisia, ja teillä kotona kukkapurkeista niitä aina pölisee tuolla tiettyyn aikaan vuodesta. Ja nyt hyönteisillä kaiken kaikkiaan on sellainen rakenne, että niillä on pää, sitten niillä on keskiruumis ja takaruumis. Ja tuohon keskiruumiiseen kiinnittyy 3 paria jalkoja. Tässä nyt hienosti näkyy, että sillä 3 paria jalkoja tuolla on. Siivet on hyönteisillä itse asiassa vähän semmoinen lisävaruste, joka ei kuulu hyönteisten määritelmään. Esimerkiksi vaikkapa muurahaisten elämänkierrossa, siellähän on vaiheita, jossa ne ovat ihan siivettömiä. Ja silti ne on tiukasti hyönteisiä kuitenkin. No nyt tämä hyönteisen määritelmä tässä ei ihan täsmääkään tähän alimpaan banaanikärpäsyksilöön. Havaitsemme, että siinä on tällainen banaanikärpästen pitkärunkoinen taksimalli. Siellä on pää, on keskiruumis ja toinen keskiruumis. Ja nyt kummassakin keskiruumissa on sitten nämä siivet. Siinä on toisin kuin tuossa meidän edellisessä esimerkissä, jossa puuttui ruumiinosia, niin tässä on tullut ihan oikeanlaisia ruumiinosia, mutta vähän ylemmäärin. Ikään kuin ihmiselläkin olisi vaikka 4 kättä niin kuin jollain Vishnu-jumalalla. Tässä on tämmöinen kyklooppinen lammas. Minusta se kyllä kuvan perusteella näyttää enemmän naudalta. Se olisi vasikka, mutta lämmä tässä nyt kuitenkin lukee. Sillä on siis vain 1 silmä keskellä otsaa, toisin kuin normaali kehityksessä. Tässä on marmosetti apinoita 2 kappaletta, ja tämä vasemmanpuoleinen nyt on ihan normaali marmosetti, mutta tässä oikealla puolella on tällainen urheilumalli, jolta puuttuu vauhtia hidastavia ruumiinosia. Se on, näin sanoisinko, että biodynaamisesti muotoiltu virtaviivainen kaveri. Tässä on esimerkki talidomidilääkkeen vaikutuksista ihmisen kehitykseen 50-luvun lopussa. Naisille
raskauden aikaista pahoinvointia, ja sitten me annettiin lääkettä nimeltä talidomidi, joka sitten aiheutti näitä raajojen kehityshäiriöitä. Raajoista tuli hyvin lyhyt luisia ja osa noista luista jäi sitten kokonaan kehittymättä. Tässä on vielä hiiren alkiosta pari kuvaa. Ja tässä oikealla puolella on taas tämmöinen röntgenkuva, jossa nähdään, että täällä on yksi alaleuan luu. Tällä vasemmanpuoleisella se on semmoinen normaali hiirulainen. Tällä oikeanpuoleisella kaverilla on kaksi alaleuan luuta, joista toinen on sitten siirtynyt tuonne yläleuan puolelle. Eli sielläkin on taas tämmöisiä ikään kuin ihan oikeita rakenteita, mutta niitä on tullut sitten pikkasen ylemmäärin. Mä jätän vaikka tuon kuvan tuohon. Kun puhutaan eläinkunnan luokittelusta, niin siinä keskeisenä luokittelun perusideana on, että sellaiset lajit, joilla on yhteisiä kantamuotoja tuolla lähimenneisyydessä, tulisivat luokittelussa lähelle toisiaan. Ja sellaiset lajit, joilla on yhteisiä kantamuotoja kaukana menneisyydessä, näkyykö tämä mun vihreä supernuoleni muuten täällä? Joo, näkyy. Kiva. Niin ne tulisivat sitten tuossa luokittelussa myöskin kauaksi toisistaan. Ja jos nyt ajatellaan vaikka jotakin lähisukuisten lintujen porukkaa, kuten tiaisia, niin tiaiset kaikki ovat hyvin samanoloisia. Niillä on valkoiset poskipäät ja musta leukalappu tuolla leuan alla. Ja ne vielä puhuu samaa kieltä, skandinaaviskaa ihan selvästi. Kaikki ne ymmärtää toistensa kutsu- ja varoitusääniä. Ja niillä epäilemättä on yhteinen kantamuoto tuolla hyvin, hyvin lähimenneisyydessä. Ja senpä takia sitten ne tiaiset luetaan omaan samaan sukuun, paarussukuun. Jotta tuosta luokittelusta tulee sellaista, että ympäri maailman voidaan luottaa siihen, että kaikilla on saman tyylinen se luokittelun tapa, on luotu luokittelun yksiköt. Ja tässä on se lista, mikä meillä myöskin siellä kurssimateriaaleissa on esillä ja oppikirjassa myös. Näistä tuo kunta on kaikkein järein näistä luokittelun yksiköistä. Sitten siitä alaspäin on kunta, kaari, luokka, lahko, heimo, suku ja laji. Ja tässä tämän kaaren tilalla käytetään eläimissä sellaista sanaa kuin pääjakso. Mä unohdin sen tähän kirjoittaa, mutta pääjakso on siis tätä kaarta vastaava luokittelun yksikkö. Kaikilla muilla eliöillä, sienillä ja kasveilla ja bakteereilla, protoktistoilla, kaikilla niillä sitten niin käytetään tätä kaari-sanaa silloin, kun luokitellaan tällainen aika järeästi. No, viime kerralla, kun kasveista puhuttiin, niin todettiin, että kasvit jaetaan kahteen kaareen, mutta eläimillä pääjaksoja on kaiken kaikkiaan noin 30 erilaista. No, nythän nämä kaikki luokittelun yksiköt ovat sitten sellaisia enemmän tai vähemmän inhimillisen mielikuvituksen tuotetta. Ja ainoa sellainen luokittelun yksikkö, jolla oikeasti tuolla luonnossa on joku vastine, on laji. Lajikumppanit tuntee toisensa, mutta lajeilla, joilla lisääntyminen tapahtuu jakautumalla, niin se lajinkin määrittely on jo aika vaikeata. Yleisesti ottaenhan laji määritellään sillä tavalla, että yksilöt, jotka keskenään pystyvät tuottamaan lisääntymiskykyisiä jälkeläisiä, kuuluvat samaan lajiin. Mutta sellainen määritelmä ei sitten päde tuonne suvuttomasti lisääntyville oikein. Eli sekin on sellainen käsite, joka on pikkasen ehkä ainakin joiltakin osin inhimillinen päähänpinttymä. Voi hyvinkin olla, että luonnossa monille eliöille lajikaan ei ole mitenkään semmoinen olennainen luokittelun yksikkö. Mutta tällä tavalla me niitä
me biologit sitten niputetaan lajeja vähän isommiksi suvuiksi. Suvuista taas voidaan muodostaa heimoja ja heimoista lahkoja, niistä luokkia, sitten kaaria, niin kuin vaikka ne sekovartiset ja putkilokasvit ja sitten kaikki ne kuuluvat johonkin kuntaan. Ja näitä kuntiahan on bakteerikunta, protoktistakunta, oikeastaan arkkejakin nykyään pidetään monissa luokitteluissa omana kuntanaan, arkkibakteereita. Ja sitten sienet, kasvit ja eläimet ovat jokainen kunta. Kun tuossa luokittelussa käytetään kehityshistoriaa sellaisena filosofisena taustana, niin täytyy tietenkin olla joku sellainen päättelyn väline, jolla voidaan perustella näitä luokitteluja. Ja vanhaan hyvään aikaan, kun biologit vielä olivat sellaisia, jotka tyydystivät kaiken, mikä liikkui ja pistivät niitä neuloilla kiinni laatikoihin ja kaikkea muuta kamalaa, niin silloin oikeastaan ainoa sellainen luokittelun tai ainoat luokittelun työvälineet olivat ihan puhtaasti ulkonäkö ja sitten toisaalta yksilön kehityksessä tavattavat vaiheet. Nykyään kun geenitekniikka on edennyt varsin pitkälle ja pystytään lukemaan eri lajien geneettistä koodia, niin silloin myöskin sitten noiden geenien sisältämä informaatio auttaa tässä päättelemisessä. Ja on olemassa sellaisia tilanteita, joissa välttämättä ihan ulkonäön perusteella ei voisi aavistaakaan, että sieltä löytyy geneettisesti samankaltaisia piirteitä sitten hyvinkin erilaisilta lajeilta. Kaikki noi kolme asiaa, ulkonäkö, yksilön kehityksen vaiheet ja geenit, ovat sitten tänä päivänä niitä luokittelun keskeisiä työkaluja. Kun tuossa alussa näytin noita jännännäköisiä otuksia, niin kaikissa niissä tuli esille tuosta yksilön kehityksestä sellaisia piirteitä, jotka paljastavat vähän sitä genetiikkaa, joka eläinten yksilön kehityksessä toteutuu. Tässä oli siis kaksi tällaista kehityshäiriöiden päätyyppiä. Sellaiset kehityshäiriöt, jossa jotakin tärkeää puuttuu, ja sitten toisaalta sellaiset kehityshäiriöt, jossa jotakin ihan tärkeätä on ilmaantunut ylimääräisenä, tavallaan oikeastaan ihan oikeaan kohtaan. Ja tästä voidaan, tai nämä tämmöiset kehityshäiriöt on johdattaneet tutkijat sellaisen havainnon äärelle, että yksilön kehitystä ohjaavat geenit tuottavat tuonne kehittyvään alkioon tiettyjä aineita, joista muodostuu alkioon väkevyysasteikkoja. Sillä tavalla, että jos ajattelemme vaikka tätä banaanikärpästä tässä ylhäällä, niin on eräitä sellaisia aineita, joita tuonne tulee, odottakaa pieni hetki, mä näytän täältä, päästän sisään. Oliko se niin, että Hanna oli tippunut kyydistä? Niin, että alkion varhaisissa kehitysvaiheissa sen toiseen päähän tulee paljon erästä ainetta ja sitten vastaavasti sen etupäähän tulee paljon erästä ainetta ja peräpäähän sitä kyseistä ainetta tulee vähän. Tämä siis muodostuu sellainen väkevyysasteikko, jonka perusteella sitten jokainen tässä kehittyvässä eläimessä oleva solu tietää oman sijaintipaikkansa tämän pituusakselin suunnassa. No kun me ollaan kolmiulotteisia, tällaisia veistosmaisia kappaleita, niin siellä tarvitaan myös sellainen väkevyysasteikko, joka kertoo jokaiselle solulle, onko se selkäpuolella vai vatsapuolella. Ja myös sellaisia aineita tuolla kehittyvässä alkiossa esiintyy, joita on
paljon selkäpuolella ja vähän vatsapuolella. Ja siellä itse asiassa eräs toinen aine, jota on paljon vatsapuolella ja vähän selkäpuolella. Niistä yhdessä siis muodostuu tänne tämmöinen vatsan ja selän suuntainen koordinaatisto. Ja nythän meillä ihmisillä esimerkiksi on epäsymmetrinen, että meidän sisuskalujen sijainti. Maksa on meidän vartalossa oikealla ja sitten taas mahalaukku on tuolla vasemmalla. Ja sydän on pikkasen tuossa rintalastan takana, ehkä vasenpainotteisesti. Ja näin onkin tilanne, että on olemassa kaikilla eläimillä myöskin tällainen oikea vasensuuntainen väkevyysasteikkoaine. Niitäkin on itse asiassa kaksi. Toista on paljon vasemmalla ja toista paljon oikealla ja sitten taas niiden määrä vähenee sivusuunnassa. Ja nyt nämä kaikki aineet, jotka tässä määräävät näille soluille tai kertovat näille soluille niiden sijaintipaikan siellä eläimessä, ovat joidenkin geenien tuotteita. Ja kun on verrattu hyvinkin kaukaisten eläinlajien väkevyysasteikkogeenejä, on havaittu, että ne ovat osittain joko ihan samoja, ne aineet, jotka väkevyysasteikkoja tähän kehittyvään alkioon synnyttää, tai sitten ne ovat ihan pikkasen erilaisia. Että siellä on hyvin mitättömiä pieniä geneettisiä eroja. Ja nyt nämä kyseiset geenituotteet ovat sitten perusta väitteelle, että me kaikki eläimet olemme hyvin pitkälti veistettyjä samasta puusta. Meidän geneettinen perustyökalusto noudattaa tuollaista hyvinkin niin kuin tervejärkisen tuntuista perusideaa, jonka tuossa äsken teille esittelin. Näitä yksilön kehitystä ohjaavia geenejä pystytään nykyään lukemaan ihan sitä geneettistä koodia. Te kun olette nyt vasta ykköskurssilla, niin teillä ei vielä geenien toiminnasta ole ollut puhetta, mutta ehkä tiedätte sen, että geneettinen koodi voidaan esittää aakkosilla. Ja nyt todellakin niin ne on hyvin samantapaisia, ne koodikirjaimet sitten, tai sanat pikemminkin sitten siinä geneettisessä koodissa. Näistä geeneistä käytetään sellaista nimitystä kuin homeobox-geenit, silloin kun puhutaan nisäkkäistä, ja sitten taas täällä hyönteisissä esimerkiksi muissa eläimissä, niin ne on sellaisia kuin homma-geenejä, homeoottisia geenejä. Tuleeko teille, hei, tässä joku siellä vähän tuhahti silloin ikään kuin olisi ollut jotain pientä kysyttävää mielessä? Ei ole mulla ainakaan mitään. No niin, selvä juttu. Jännittävä esimerkki tästä tällaisesta geneettisestä lähisukulaisuudesta on silmänrakennetta ohjaavan geenin toiminta. On tehty nimittäin sillä tavalla, että ihmisen soluista on irroitettu silmänrakennetta ohjaava geeni, ja se on siirretty tällaisen banaanikärpäsen hedelmöitettyyn munasoluun banaanikärpäsen silmän kehitystä ohjaavan geenin tilalle. Ja nyt tietysti voisi ajatella, että tämmöisestä tulisi joku hurja monsteri, joku kärpäne, jolla on ihmisen silmät, mutta kas kummaa, se kyseinen silmän kehitystä ohjaava geeni on täsmälleen samanlainen banaanikärpäsillä ja ihmisillä ja muillakin hyönteisillä. Lopputulos vaan on hyvin erilainen. Ja se on aika jännittävää, että vaikka se on ihan samanlainen se siellä ikään kuin hierarkian huipulla oleva silmän kehitystä ohjaava geeni, niin se voi johtaa kuitenkin hyönteisillä verkkosilmään ja nisäkkäillä sitten tähän meille ominaiseen silmän rakenteeseen. Kun tässä oli näitä raajanpuutoksia kärsiviä esimerkkejä, niin myöskin tuossa raajan kehityksessä on samanlainen asia, että raajat alkavat kehittyä alkioon silmumaisina pullistumina. Tänne olkapään alueelle syntyy pienet silmut, joista alkaa sitten raaja työntyä ulospäin.
Ja myös sen raajan alueelle muodostuu sitten semmoinen vähän yksityiskohtaisempi väkevyysasteikko, jonka perusteella silmussa olevat solut tietää, että onko ne tuolla kainalon puolella kutikuti vai onko ne täällä olkapään puolella. Ja jos tässä tämä väkevyysasteikko jää sitten jollain tavalla puutteelliseksi, niin silloin voi sitten, jos se jää muodostumatta, niin voi syntyä tämmöisiä kehityshäiriöitä, joissa rajat puuttuu kokonaan, tai sitten, että ne ovat näitä tämmöisiä talidomidille ominaisia. No, mä oon niin hurmaantunut tästä saarnaamisesta, että unohdin äsken sanoa näistä banaanikärpäsistä, että kun tänne muodostuu näitä ylimääräisiä rakenteita, niin se perustuu siihen, että se pituusakselia koodaava väkevyysasteikko onkin muodostunut tavallista loivemmaksi. Se ei lievene tuonne peräänpäin riittävän ajoissa, vaan täällä on suurempi osa soluja täällä keskivartalossa, jotka luulevat, että ne ovat edelleen keskivartaloa, vaikka niiden oikeasti pitäisi olla peräpäätä. Siitä seuraa tämä ylimääräinen rakenne tänne. Ja sitten taas, jos katsomme näitä, niin näillä on tuolta tietystä vartalon kohdasta se väkevyysasteikko sitten mennyt jotenkin sekaisin. Täällä, missä peräpää puuttuu kokonaan, niin todennäköisesti se asteikko on sitten se ei ole riittävän jyrkästi, riittävän pitkälle loiventunut, miedontunut. Hiiristä muuten tunnetaan myös sellainen geneettinen mutaatio, jossa niillä kaikki muu kehittyy ihan hyvin, mutta niiltä puuttuu pää. Ja silloin tietysti voi ajatella, että semmoinen alkio syntymänsä jälkeen ei varmaan edes kärsi, kun ei siellä ole aivojakaan, joihin se kärsimys voisi sitten sijoittua. Mutta nämä on tämmöisiä mielenkiintoisia asioita, joita tunnetaan tästä eläinten genetiikasta, ja kun se ohjaa, kun nämä geenit ohjaavat rakenteita, joita eläimiin syntyy, niin niiden geenienkin perusteella voidaan sitten tehdä päätelmiä siitä, mitkä lajit ovat lähempää sukua toistensa kanssa ja mitkä vähän etäisempää. Kysykää rohkeasti tai jos tulee jotain johdannaisajatuksia, niin esittäkää vaan. No, tässä on tuolta autenttisesta oppituntitilanteesta napattu liitutaulukuva, jossa tällaisella päly, häly ja käly taululla olen sitten piirtänyt vähän sukupuuta. Ja ykköskurssilla, kun meillä on evolutiikastakin asiaa, niin näissä sukupuissahan on keskeistä se, että se elämä, mikä maapallolla nykyisin sykkii, on juuri tuon geneettisen koodin samankaltaisuuden perusteella ilmeisestikin saanut alkunsa yhdestä elävän oloisesta otuksesta noin 3,5 miljardia vuotta sitten. Ja kun me täällä keikutaan hengissä tänään, niin me olemme tällaisen 3,5 miljardia vuotta pitkän katkeamattoman elävien olentojen maatuskanukkesarjan päässä. Niinhän se on, että mummojen sisällä on uusia mummoja ja aina uusia mummoja. Ja täällä me keikutaan. Siinä mielessä me olemme siis kaikki 3,5 miljardia vuotta vanhoja. Että ei tässä ihan turhia jannuja ja mimmejä ollakaan. Jos me painaisimme takaisin kelausnappulaa, niin sieltä esimuoto esimuodolta päätyisimme sinne ensimmäiseen elävähköön otukseen. Ja nyt jos ajatellaan sitten sitä, että joku meistä menee mopolla rotkoon ja heittää siinä veivinsä ennen kuin ehtii saada jälkeläisiä, niin silloin tämä koko 3,5 miljardin vuoden hengissä keplottelutyö niin valuu hukkaan. Ja mahtaa niitä esi-isiä sitten vähän hämmentää se tilanne, kun vilpas kuoli. No, toistaiseksi heiltaa vielä täällä hengissä. No nyt, kun tässä tuli esille näitä seikkoja, joiden perusteella voidaan eliöitä luokitella, niin yksilön kehityksen vaiheet ovat sitten se sarja kehitysvaiheita, joka johtaa niihin ulkonäköeroihin meidän välillämme.
Ja kaiken aikaa tämän taustalla kulkee siis tällainen elämän ohjelmointikieli eli geenit. Ja meidän kurssimateriaaleissa niin yksilön kehityksen vaiheet on lueteltu. Tässä on niistä näkemys. Näytän teille kohta tuosta vähän kuvia. Oikeastaan voitaisiin varmaan ottaa ihan ensimmäiseksi tästä näitä kuvia näkyviin. Mehän kaikki saamme alkumme romanttisesta kynttiläillallisesta, jonka tuloksena munasolu hedelmöittyy. Ja tässä on nyt sitten ensimmäistä kertaa jakautuva hedelmöittynyt munasolu. Siinä on kaksisoluvaihe. Tässä oikealla näkyy, että se on nyt jakautunut jo nelisoluvaiheeseen ja sitten vielä kerran, että siinä on 8 solua. Tämän jälkeen niitä soluja alkaa kertyä siihen alkioon yhä enemmän niin, että se alkaa muistuttaa vähän vadelmaa. Sitä kutsutaan kylläkin muurainvaiheeksi. Lakkahilla eli muurain. Ja nämä solut sitten ryntäävät tuonne alkion pintaan niin, että siitä tulee ontto tästä pallomaisesta kehitysvaiheesta. Kun se on ontto, niin sitä kutsutaan blastulaksi, eli ontelovaiheeksi. Ja siinä vaiheessa tämä alkio alkaa sitten nielaista itseään. Siihen alkion kylkeen muodostuu tällainen painauma nimeltä alkusuu. Tässä se näkyy. Ja huomaamme, että aika totista torvensoittoa toi on toi kehittyminen. Ja täältä pintakerroksesta alkaa tuonne sisäpuolelle muodostua alkioon toinen kerros. Toinen kerros soluja tuonne sisälle. Tätä vaihetta, jossa sinne muodostuu toinen kerros tuonne sisälle, kutsutaan varhaiseksi gastrulaksi. Ja tämä prosessi on nimeltänsä gastrulaatio. Ja kun tuonne sisälle on saatu toinen kerros, niin tämä gastrulaatio tästä etenee. Siellä sisällä oleva, piilossa oleva kerros nielaisee vielä kerran itsensä. Ja sen tuloksena alkio muodostuu sitten 3 sisäkkäistä kerrosta. On ulkokerros. Sen hieno nimi on ektodermi. Sitten siellä on keskimmäinen kerros nimeltä mesodermi ja sisin kerros nimeltä endodermi. Mutta niille on siis keksitty onneksi niin mukavat suomenkieliset nimet kuin ulkokerros, keskikerros ja sisäkerros. Tätä kolmikerroksista rakennetyyppiä kutsutaan sitten gastrulaksi, kun tuo kaksikerroksinen rakennetyyppi on nimeltään varhainen gastrula. Ja näissä 3 sisäkkäisessä kerroksessa on sellainen juju, että nyt eläimessä jokainen näistä kerroksista tietää, mihin hommiin sen pitäisi siinä kehittyvässä yksilössä pikkuhiljaa erilaistua. Ulkokerroksesta tulee iho, siitä tulee myöskin keskushermosto ja sitten selkärankaisilla siitä tulee levymäisiä kalloon tulevia luita. Keskimmäisestä kerroksesta tulee lihakset ja veri tai veren tehtäviä hoitava aine vaikkapa hyönteisillä. Ja sitten suurin osa luista meillä selkärankaisilla kehittyy keskikerroksesta. Ja sitten tuosta sisimmästä kerroksesta, niin siitä muodostuu ruoansulatuskanavaan liittyvät rakenteet ja myöskin sitten keuhkot meillä maalla elävillä selkärankaisilla. Tässä on siis tällaiset vaiheet kuin zygootti, morula, blastula, gastrula ja sitten neurula. Ja tämä neurula tässä, tämä viimeinen kuva on vaihe, jossa täältä uloimmasta kerroksesta alkaa käpertyä tähän alkion sisälle tällainen keskushermostoksi erilaistuva putki. Se käpertyy sinne tällaisena halfpipeina, noita skeittaritermejä käyttääkseni, ja se humpsahtaa sinne ja siitä tulee sitten todellakin selkäydin kanava ja sen etupäähän muodostuu sitten aivot. Nämä yksilön kehityksen vaiheet ovat kaikilla eläimillä samat, mutta muutamalla kaikkein alkeellisimmalla eläinryhmällä
Näistä vaiheista toteutuu ainoastaan nämä ensimmäiset. Ja nyt kun ajatellaan sitä, että kaikilla eläimillä yksilön kehitystä ohjaa tuollaiset väkevyysasteikkoja synnyttävät geenit, ja sitten meillä on selvästi alkeellisen näköisiä eläimiä, joilla näistä yksilön kehityksen vaiheista vain ekat toteutuvat, niin se antaa meille hyvän mahdollisuuden yksilön kehityksen vaiheiden ja toisaalta myös niiden geenien perusteella laatia sitten luokittelussa varsin pätevän oloisia sukupuita. Ihan kaikkein alkeellisimmilla eläimillä yksilön kehitys päättyy jo tähän muurain vaiheeseen. Sinne ei muodostu minkäänlaista kerroksellista rakennetta tällaiseen alkeellisimman tyyppiseen eläimeen. Ja te, jotka olette noita verkkomateriaaleja lukeneet tai sitten vaikka kirjastakin sitä eläinkunnan luokittelupätkää, niin olette ehkä panneet merkille, että sellainen ryhmä kuin sienieläimet on tätä kaikkea alkeellisinta eläinten kehityshaaraa. Seuraavaksi kehittyneimpiä eläimiä ovat ontelo- eli polttiaiseläimet, joista meduusat on ehkä sellainen meillekin tutuin meille suomalaisille. Ja siihen samaan sakkiin meduusojen kanssa kuuluvat vielä kampamaneetit. Mä näytän teille kohta tuossa vähän sitten niistäkin kuvia. Niiden yksilön kehitys jatkuu tästä morulavaiheesta ontelovaiheeseen ja vielä gastrulaation ykkösnielaisuun saakka niin, että niihin muodostuu tuollainen kaksikerroksinen rakenne. Ja silloin kun eläimen yksilön kehitys pysähtyy tällaiseen kaksikerroksiseen rakenteeseen, niin siitä eläimestä ei vielä tule oikein tutulla tavalla eläinmäinen, vaan se muodostuu pallomaiseksi. Näillä eläimillä ei ole suuta, eikä niillä ole poistoaukkoa. On vähän vaikeata sanoa, että onko niillä etupäätä ja takapäätäkään. Oikeata ja vasenta niillä ei ole missään nimessä. Se on siis kaikin tavoin sellainen vähän skifimäinen tuo meduusojen ja kampamaneettien olemus. Ja me voimme kuvitella sellaisen kambrikautisen maailman, jossa kaikki eläimet olivat joko sienieläimiä tai sitten tuollaisia pallomaisia löllerööeläimiä. Nehän on semmoisia läpikuultavia nuljaskoita nuo meduusat ja kampamaneetit. Jos olette ehtineet evolutiikkamateriaaleihin tutustua, niin siellä esiintyy sellainen käsite kuin kambrin lajistoräjähdys. Kambrikausihan alkoi 600 miljoonaa vuotta sitten, ja silloin noin 40 miljoonassa vuodessa yhtäkkiä syntyi kaikki ne eläinten pääjaksot, jotka tänä päivänäkin ovat vielä olemassa. Todennäköisesti sieltä pari pääjaksoa on silloin vielä puuttunut, mutta voi olla, että ne ei vaan ole fossiloituneet. Mutta olennaista on se, että silloin kambrikaudella syntyivät ne meille jotenkin tutulla tavalla eläimäiset otukset, joilla on pitkulainen rakenne. Sieltä löytyy erikseen pää ja erikseen peräpää. Ja kun kerran löytyy etupää ja takapää, niin sitten löytyy vatsa ja selkä ja myöskin oikea ja vasen. Kaikilla näillä eläimillä on rakenteessaan se yhteinen piirre, että ne ovat kolmikerroksisia. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä tuo yksilön kehityksen tärkein vaihe, alkiokerrosten synty, tapahtuu loppuun saakka. Siellä on siis tuon gastrulaation ykkösnielaisu ja kakkosnielaisu molemmat yksilön kehityksessä läpikäytynä. Näin me saamme kiittää tästä tällaisesta eläinmäisestä perusratkaisusta, perusrakenteesta, siis kambrikautta. Ja tilanne on vähän sama kuin vaikkapa autojen kehityksessä, että vasta kun ensimmäinen auto keksittiin, niin sitten hyvin lyhyessä ajassa siitä syntyi se suuri määrä erilaisia autoja, jotka
kuitenkin kaikki sisältävät tietyn sellaisen autoisuuden perusfiiliksen. No nyt mä olen ottanut tuolta kurssimateriaalista näitä muutamia keskeisiä kuvia tästä eläinten rakenteesta, ja sitten tässä on jokunen mikroskooppikuva myös ihan oikeista alkioista, ja katsotaan tuossa pikaisesti sitten vähän noita sukupuita. Ja mäpäs yritän hei vielä kaivaa tuolta meidän oppikirjasta. Mä vaihdan tähän toisen PowerPoint-esityksen. Toivotaan, että se onnistuu. Joudun kai hetkeksi tämän katkaisemaan tämän näkymän, ja mä näytän sieltä meidän oppikirjasta nyt noita kampamaneetteja ja meduusoita vähän teille. No, näkyykö teille oppikirjan kuvia tällä hetkellä? Joo, kyllä näkyy. Kiva. Ja tässä on tuolta meidän kirjasta näitä kahdella alkiokerroksella varustettuja eläimiä nyt sitten näkyvissä, ja tässä vasemmalla on polttiaiseläimiin kuuluva meduusa. Korvameduusa on meillä täällä Itämerellä esiintyvä laji, joita tänä kesänä mun mielestäni oli tavallista enemmän. Ja tässä on piirroksena tuommoinen joku toinen meduusalaji. Tässä on merivuokko, joka kuuluu myöskin polttiaiseläimiin. Ja korallit ovat myöskin sitten tätä samaa porukkaa. Näissä kaavakuvissa näkyy tämä kahden sisäkkäisen kerroksen rakenne, joka ei vielä salli kovin erilaistuneita kudostyyppejä. Eli täällä on itse asiassa hyvin vähän mitään kovin erilaistuneita elimiä ja kudoksia. Mutta kolmella alkiokerroksella varustetulla eläimillä sitten on jo kaikki ne kudostyypit, jotka meillekin on tuttuja. Näillä tuo hermoverkko on tuollainen hajautettu, verkostotyyppinen, kun taas sitten esimerkiksi hyönteisillä on tikapuuhermosto, ja sitten meillä selkärankaisilla niin on tämä tämmöinen selkeä keskushermostorakenne, jossa on sitten keskushermosto ja ääreishermosto. Suomalaisissa järvissä muuten on lampipolyyppejä, jotka ovat sitten kanssa näitä polttiaiseläimiä. Eli tällaisten merivuokkojen ja meduusojen sukulaisia. No kun tuossa oli sienieläimistä puhetta, niin tässä on sitten kuva järvisienistä. Ja Suomessa meillä on tällaisia tämän näköisiä, ne on vihreitä väriltään ja ne kököttää kiinni tuolla järvien kivissä ja jopa sitten siellä pohjassa. Ihan liejupohjallakin niitä voi olla, ja se, sitten kun sitä käy puristelemassa, niin se todellakin on sellainen pesusienimäinen suorastaan se vaikutelma, mikä siitä tulee. No nyt otan jälleen täältä sitten näkyviin tuon meidän kurssimateriaalin tai tuon äskeisen PowerPointini. Tuntuu tämän minun puhumiseni vievän kamalasti aikaa. Mutta tässä kaavamainen kuva siis noista kahdella alkiokerroksella varustetuista eläimistä. Siellä on ulkokerros ja sisäkerros, ja niiden viralliset nimet ovat ektodermi ja endodermi. Kambrikaudella tuo kehitys eteni sillä tavalla, että tuo sisin kerros tuolla alkion sisällä oppi halkeamaan kahdeksi sisäkkäiseksi kerrokseksi, ja se jakautuminen kahteen sisäkkäiseen kerrokseen tapahtuu hyvinkin eri tavalla eri eläimillä, mutta perusidea on se, että
että siellä tuon sisemmän kerroksen alapuolesta tulee sinne sisälle sisin alkiokerros ja sen kattopuolesta tulee sitten keskimmäinen alkiokerros. Ja se sisin alkiokerros on nimeltään endodermi ja siitä siis tulee ruoansulatuskanava ja mesodermista lihakset ja verenkierto. Tässä on nyt sitten valmis tällainen kolmen alkiokerroksen alkio. Olen sen tässä viipaloinut poikki ja nyt verkkomateriaalissa meillä on värillisenä tämä kuva, mutta minä otin tämän nyt suoraan kopiokoneesta. Eli siinä kolme sisäkkäistä putkea. Tällainen rakenne meissäkin on tuolla varhaisessa yksilön kehityksen vaiheessa. Tässä mikroskooppikuva samaisesta kehitysvaiheesta. Siinä alkio on gastrulaation jälkeen katkaistu. Ja täällä näkyy, että sisimmät solut tuolla ovat muodostumassa selvästi omansa näköisiksi. Ja nämä keskimmäiset solut on muodostamassa selvästi kanssa ihan erinäköistä solukkoa. Ja sitten tämä ulonkerros, josta tulee iho niin, ja keskushermosto, sekin on erilaistumassa omansa laiseksi. Näin jokainen kerros saa siis tietää oman lopullisen tehtävänsä ja ne osaavat sitten kehittyä oikeaan suuntaan. Näiden äsken mainittujen kolmen kehitystason perusteella kaikki viralliset pätevät sukupuut ovat aina eläinkunnan osalta kolmihaaraisia. Ja nämä kolme haaraa voidaan numeroida 1, 2 ja 3. Ja tämä ykköshaara on se kaikkein vähiten kehittyneiden eläinten porukka. Siellä on pelkät sienieläimet, joilla ei ole mitään kerrosrakennetta. Ne on runkokuntia vaan. Tämä kakkoshaara on sitten nuo kampamaneetit ja polttiaiseläimet, kuten korallit ja meduusat. Ja kolmas kehityshaara on sitten tämä meidän kaltaisten perinteisten meille niin kuin tuttujen eläinmäisten eläinten ryhmä, jossa on kolme sisäkkäistä kerrosta. No nyt ton kaltainen jaottelu on kuitenkin vielä varsin yleisellä tasolla, ja nyt onkin tilanne niin, että nämä kolme alkiokerrosta voivat sitten vielä tästä eteenpäin sijoittua toisiinsa nähden kolmella erilaisella tavalla. On mahdollista, että kun ne on saatu suurella vaivalla aikaan, niin ne seuraavaksi sitten kasvavatkin kiinni toisiinsa. Ja ainoa tyhjä tila, mikä tällaisen eläimen sisälle tulee, on ruoansulatuskanavan ontelo. Eli tämä valkoinen täällä näin olevinaan nyt ikään kuin se suolen sisällä oleva ontelo, jossa tietysti ravinto kulkee hienosti etupäästä takapäähän. Eläimistä tunnetaan kuitenkin nyt sitten vähän kehittyneempi rakennepiirre, jossa toi ruoansulatuskanava irtautuu näistä kahdesta ulommasta alkiokerroksesta. Vähän niin kuin meilläkin, niin suoli on tuolla sisällä selvästi niin kuin semmoisena erillisenä kokonaisuutena. Ja nyt tässä nähdään, että täällä on siis tämä suoli, ruoansulatuskanava tuossa poikkileikkauksessa nähdään, ja sitä ympäröi tämmöinen tyhjä tila. Tästä tyhjästä tilasta käytetään sellaista nimitystä kuin valeruumiin ontelo. Ja se on valeruumiin ontelo sen takia, että on olemassa vielä kehittyneempi rakenneversio eläimissä, nimittäin aito ruumiin ontelo. Ja katsommekin sitten seuraavaksi, että minkälainen se on. Tässä valeruumiin ontelossa joka tapauksessa on se jännä piirre, että nyt ruoansulatuskanava täällä sisällä on täysin irrallaan. Se on kiinni tässä alkion seinämässä vain peräpäästä ja sitten ihan sieltä etupäästä, mutta muuten se höskyy täällä näin. Ja siinä onkin selitys siihen, miksi tällaiset eläimet ovat hyvin pienikokoisia, lähes mikroskooppisia kooltansa. Isommilla eläimillä suoli menisi solmuun. Tässä tänne väliin olen pannut yhden tämmöisen noita väkevyysasteikkotutkimuksia valottavan kuvasarjan. Niitä yksilön kehityksen väkevyysasteikkoja ohjaavien geenien tuottamat aineet näkyy tämmöisinä nätteinä värikkäinä vyöhykkeinä tuolla kehittyvissä alkioissa. No nyt se kolmas rakennepiirre on sitten jälleen vähän niin kuin jatkoa noille edellisille kehitysvaiheille.
Jos ajatellaan evoluutiota, niin evoluutiohan on siis kasautuvaa, eli hyvät vanhat ratkaisut usein jää voimaan, mutta niiden päälle tulee uusia lisäosia. Ja nyt tässä on sitten tämä kehityksen kukkanen. Meillä kohta aika loppuu, mutta mä ajattelin tänne vielä tässä teille esittää. Tästä kuvasta nähdään, miten tuollaisesta valeruumiin ontelon rakenteesta kehittyykin tänne eläimeen sitten näitä sisäelimiä tukevia kalvorakenteita, sellainen kuin suolilieve ja ruumiinontelokalvo. Ja jos ajatellaan tuota meidän lähtökohtaa, jossa oli valeruumiinontelo täällä suolen ympärillä, niin nyt tuossa seuraavassa kuvassa nähdään, että tähän keskimmäiseen alkiokerrokseen lohkeaa tuonne vatsapuolelle vähän niin kuin hymy. Sinne tulee ylimääräinen tuollainen tyhjä kerros. Ja siitä käytetään nimitystä varsinaisen ruumiinontelon aihe. Tämä nauru tässä, tällainen lohkeama täällä. Ikään kuin kellarikerros muodostuu täällä vatsapuolella koko pituudelta. Ja sitten tänne ruoansulatuskanavan ympärille jää tuo alkuperäinen valeruumiinontelo tuonne. Nyt tämä varsinainen ruumiinontelo täällä vatsapuolella alkaa haljeta yhä pitemmälle kohti selkäpuolta. Ja samalla kun se nousee tämä halkeama selkäpuolelle, niin tämä kalvorakenne tässä ikään kuin tämän katossa kasvaa kiinni tuohon ruoansulatuskanavaan ja siitä muodostuu tähän ruoansulatuskanavan päälle läpinäkyvästä kalvosta muodostuva tuollainen tuppi. Ja se on nimeltään suolilieve. Tässä kuvassa näkyy se suolilieveen niin kuin lopullinen kohtalo tuossa sisimmän alkiokerroksen päällä. Ja siitä muodostuu tuollainen ripustin osa tuonne selkäpuolelle, jonka varassa tämä roikkuu, tämä koko ruoansulatuskanava tuolla sisällä. Tämä on sellainen läpinäkyvä kalvorakenne, vähän niin kuin elmukelmu, tuorekelmu. Ja siellä meidän kurssisivustolla on sellainen video, jossa mä avaan supikoiran. Ja siinä supikoiran videolla me sitten oppilaiden kanssa levitetään tätä näkyviin supikoiralta tätä suolilievettä. Sitä pitkin tänne suolistoon menee sitten kaikki verisuonet ja hermoradat sillä tavalla, että se suolisto sitten näppärästi toimii. Tuolla on toi siis toi ruoansulatuskanavan tila, jossa ravintoliuos menee sitten täältä ravintosulaa päästä päähän. Jos tästä tulee tästä sisimmästä keskimmäisestä alkiokerroksesta tähän tällainen ripustin tähän suolen selkäpuolelle ja tuppisuolen päälle, niin samaan aikaan tämän ruoansulatuskanavan ympärillä olevan tyhjän tilan ulkoseinään siitä muodostuu myös kalvorakenne. Ja tästä käytetään sellaista nimitystä kuin ruumiinontelokalvo. Tässä vasemmalla ruumiinontelokalvo. Ja se puolestaan on kanssa siellä supikoirassa hyvin nähtävissä. Se pitää sisällään sitten tämän kaiken ruoansulatuskanavan ja siitä kehittyvät elimet, kuten vaikkapa maksan ja haiman ja mahalaukun. Tämä rakenne on nyt sitten se kaikkein kehittynein eläinten rakennetyyppi. Ja nyt yritän vielä ihan pikaisesti tässä vetää yhteen tätä asiaa. Kun me aikaisemmin todettiin, että eläinkunta esittävät sukupuut on kolmihaaraisia, niin nyt ruumiinontelotyyppien perusteella tämä kolmas haara voidaan vielä jakaa kolmeen vähän tarkempaan alahaaraan. Ja ne kolme alahaaraa tässä kolmosessa ovat ne, joilla alkiokerrokset kasvaa kiinni toisiinsa. Sitten tämä 3B-haara, jossa suoli jää sinne irrallaan sinne sisälle, sitä ympäröi tyhjä tila ja suoli on varassa mennä solmuun. Siitä rakennetyypistä käytettiin nimeä valeruumiontelo. Ja sitten tämä kehityksen kukkanen on ne lajit, joilla muodostuu tuo suolilieve ja ruumiontelokalvo, jotka pitää sisuskalut hyvin aisoissa ja paikoillaan. Ja niinpä näistä eläimistä sitten on kaikki isommat eläimet. Tästä rakennetyypistä esimerkkejä. No nyt olen tähän ottanut valokuvan
Vuodelta 1977, köhän se on Valittujen palojen kiehtova eläinmaailma nimisestä kirjasta, jossa on tämmöinen tosi kattava eläinkunnan sukupuu tuolla kirjan takana. Ja tässä sukupuussa sen tyvi on täällä vasemmalla, ja sitten tässä menee tällä tavalla sen sukupuun runko täältä vasemmalta ihan oikeaan reunaan, ja siitä lähtee näitä oksia, näitä sivuhaaroja tänne vasemmalle, ja sitten se käpertyy tänne sivun alalaitaan tämä kyseinen sukupuu, niin että täällä on näitä kehityksen kukkasia, kuten sammakkoeläimiä, matelijoita, lintuja ja nisäkkäitä. Ja nyt tämä näyttää siltä, että sinne nyt on lyöty eläimiä hujan hajan. Mutta kun ruvetaan katsomaan vähän tarkemmalla kammalla tuolta vasenta ylänurkkaa, havaitaan, että ihan se eka haara tässä sukupuussa on sienieläimet. Se ykköshaara meidänkin tuossa hienossa esityksessä. Näillä ei ole alkiokerroksia. Seuraava haara tuossa sienieläinten oikealla puolella. Tässä kun näkyy tämä sienieläimet tuossa, niin niiden oikealla puolella siellä on kampamaneetit ja onteloeläimet. Nämä löllerö-eläimet, joilla on kaksi alkiokerrosta. Niiden vieressä seuraava haara on ne, joilla kaikki kolme kerrosta kasvaa kiinni toisiinsa, kun ne ensin suurella vaivalla saatiin aikaan. Ja täällä nauhamadot ja laakamadot ovat tällaisella rakennepiirteellä varustettuja. Muun muassa heisimato, eli meidän kiva lapamatomme, on tällainen otus, jolla ei ole mitään minkäänlaista ruumiinontelua, vaan kolme alkiokerrosta kasvaa kiinni toisiinsa. Niiden vieressä seuraava ryhmä tässä punaisella. Tämä on muuten siirtynyt vähän väärään paikkaan, peijakas. Mä en ole kuvatessa huomannut, että se on siirtynyt. Mutta se sisältää nyt sitten tästä Nemertino nauhamadoista oikealle päin. Täällä on tämmöisiä kivoja kuin väkäkärsämatoja ja sitten lieriömadot. Siellä muun muassa jouhimato, joka saattaa löytyä teidän saunarannasta mökiltä sieltä, vähän niin kuin liikkuva siima. Nämä ovat niitä, joilla suoli jää irralleen. Sinne muodostuu sen ympärille tyhjä tila, valeruumiin onteva. Ja sitten tästä eteenpäin tuossa sukupuussa ollaan, kaikki otukset tästä eteenpäin ovat niitä, joilla syntyy suolilieve ja ruumiinontelo kalvo. Eli ruoansulatuskanava ripustetaan tarkasti sinne kiinni sillä tupella. Ja nyt on aika jännä ajatella, että täällä esimerkiksi kuukaupassa vaikkapa kaksoisjalkaiset, juoksujalkaiset, nilviäiset erilaiset kotilot ja vaikkapa noi pääjalkaiset, niin kaikilla niillä on yhtä hienostunut toi sisusrakenne kuin meillä ihmisillä. Eli kun mennään täältä alas tuonne nisäkkäisiin, niin vielä meilläkin on se suolilieve ja ruumiontelokalvo. Ja näin ollen tuo geneettinen samankaltaisuus niin voi johtaa näin uskomattoman erilaisiin otuksiin, mutta näiltä kaikilta löytyy anatomisesti, eli niin kuin rakenteellisesti, ihan samat perusratkaisut kuin vaikkapa meiltä. No nyt mä olen tähän ympäröinyt tämän sinisen kuplan nyt otsikolla 3C1. Ja se kertoo siitä, että täällä kaikki loput otukset tässä sukupuussa edustavat tällaista kuin 3C2 tässä luokittelussa. Ja nyt näillä kahdella, 3C1 ja 3C2, on sellainen pieni ero, että kun tuo gastrulaatio tapahtuu, eli nieleskely siinä yksilön kehityksen aikana, niin 3C1-porukalla tästä alkusuusta, jonka kautta tavara siirtyy sisälle, tulee niiden lopullinenkin suu. Ja poistoaukko puhkeaa vasta myöhemmin tuonne vastakkaiseen päähän. Mutta 3C2, joita ovat vaikka kalat, sammakkoeläimet, linnut ja nisäkkäät, niillä tästä alkusuusta tuleekin poistoaukko. Ja sitten se lopullinen suu aukeaa myöhemmin tuonne vastakkaiseen päähän. Me ollaan tavallaan siis noiden vaikkapa hyönteisten tai äyriäisten ja hämähäkkieläinten kanssa ehkä jossain määrin geneettisesti niin kuin toistemme peilikuvia. Että vaikkapa näillä hämähäkkieläimillä, joilla on punkilla, niin alkusuusta tulee se lopullinen suu. Mutta sitten linnuilla ja meillä nisäkkäillä alkusuusta tuleekin peppu.
Hauska juttu. Sitten täällä on näitä hienoja, tuo on vähän yksityiskohtaisempaa sisäelinten syntyä, jonka voitte lukea itse sieltä verkosta. Tässä on vielä tällainen evolutiivinen tulkinta näistä äsken mainitusta rakennepiirteistä. Ja olennaista on siis se, että luokittelija, eläintieteilijä, ei pistä lajeja sukupuihin missä järjestyksessä sattuu, vaan se järjestys on nimenomaan toi äsken mainittu. Siihen on selkeät perusteet. Ja lajiutumismielessä, kun kambrikaudella syntyi vaikkapa tämä ruumiinontelloton perusratkaisu kertaalleen, niin siitä hyvin lyhyessä ajassa syntyi suuri joukko lajeja, joilla kaikilla se ruumiinontelo puuttui. Kolme alkiokerrosta kasvoi kiinni toisiinsa. Seuraava kehitysvaihe oli se, että kehittyi valeruumiinontelollinen ensimmäinen eläin. Mutta kun tämä rakennepiirre oli kerran syntynyt, niin sen jälkeen siitä syntyi lajiutuminen, eli radiaatio, jossa tuli valtava määrä uusia eläinlajeja, joilla kaikilla oli tämä valeruumiinontelollinen rakenne. Ja sitten siellä kambrin loppuvaiheessa syntyi ensimmäistä kertaa tämä aito ruumiinontelo, jolle tyypillistä on siis tuo suolen ripustin osa, suolilieve. Ja kun se kerran syntyi, niin siitä sitten lyhyessä ajassa syntyivät kaikki sille ominaiset erilaiset eläinlajit. Tässä tämä keskeisin eläinten luokittelun apupaketti. Tunti siihen näköjään meni, mutta halusin saada kaiken teille kerrottua. Ja nyt kun luette sieltä kirjasta, niin on hyvä, että teillä on myös tämä tämmöinen filosofinen